Tervetuloa Numeroguru YouTube-kanavalle. Tässä videossa käsittelemme syntymänumeron 1 merkitystä, jota kutsutaan myös nimellä Driver, Basic tai Psychic Number numerologiassa. Ennen kuin aloitamme, jos sinulla on vaikeuksia löytää tämä video omalla kielelläsi, tarkista kuvaus alta, sieltä löydät linkin syntymänumero 1 videoon omalla kielelläsi. Tässä videossa keskustelemme numeroon 1 liittyvien ihmisten ainutlaatuisista piirteistä, ehdotamme ihanteellisia urapolkuja ja paljastamme onnenumerosi sekä suotuisat värisi. Lisäksi kerromme, mitkä numerot ovat yhteensopivimpia kanssasi ystävyyden, liikesuhteiden tai avioliiton kannalta, auttaen sinua rakentamaan parhaat mahdolliset yhteydet. Aloitetaan! Numerologiassa syntymänumero 1 on annettu henkilöille, jotka ovat syntyneet kuukauden 1, 10, 19 tai 28. päivänä. Esimerkiksi, jos joku on syntynyt ensimmäisenä päivänä, hänen numeronsa on 1. Jos henkilö on syntynyt 10. päivänä, lisätään 1 ja 0, mikä tekee 1. Niille, jotka ovat syntyneet 19. päivänä, lisätään 1 ja 9, mikä tekee 10, ja sitten lisätään 1 ja 0, mikä myös tekee 1. Samoin, jos joku on syntynyt 28. päivänä, lisätään 2 ja 8, mikä tekee 10, ja 1 plus 0 on jälleen 1. Vaikka kaikki näinä päivinä syntyneet jakavat numeron yhdet ominaisuudet, heillä on erilaisia persoonallisuuspiirteitä syntymäpäivänsä perusteella. Esimerkiksi ensimmäisenä päivänä syntyneillä on erilaisia piirteitä verrattuna 10, 19 tai 28. päivänä syntyneisiin. Käsittelemme näitä eroja videon lopussa, joten varmista, että katsot loppuun asti. Numerologiassa luku 1 on linkitetty aurinkoon, joka symboloi johtajuutta ja energiaa. Aivan kuten aurinko valaisee maailmaa, syntymänumero 1 varustettuilla ihmisillä on samanlaisia ominaisuuksia. He ovat anteliaita ja tukevat luonnostaan muita. Jos ystävällä on ongelmia, Driver, Basic tai Psychic Number 1 henkilöt ovat valmiita auttamaan, jopa väkijoukossa. He ovat luotettavia ja ansaitsevat nopeasti muiden luottamuksen. Kuitenkin syntymänumero 1 olevat henkilöt voivat myös olla aggressiivisia ja pyrkiä dominoimaan keskusteluja. Vaikka tämä piirre voi auttaa heitä menestymään urallaan, se voi aiheuttaa haasteita henkilökohtaisissa suhteissa. Joskus he sekoittavat itsearvostuksen egoon, mikä saa heidät puhumaan jyrkästi huomaamattaan, ja tämä voi loukata muiden tunteita. On tärkeää, että he ovat tietoisia tästä ja viestivät ystävällisemmin. Syntymänumero 1 varustetut ihmiset arvostavat vapauttaan ja eivät pidä tuntemastaan paineesta. Heillä on usein vaikeuksia löytää tyydytystä työssään, koska he pyrkivät olemaan parhaita ja kokevat täyttymyksen vasta saavuttaessaan huipulle. He mieluummin ottavat ohjat käsiinsä ja ovat valmiita ottamaan riskejä, mikä erottaa heidät muista ja antaa heille ainutlaatuisen identiteetin. Rakkaudessa syntymänumero 1 olevilla ei aina ole helppoa. He ilmaisevat tunteensa avoimesti ja ovat valmiita taistelemaan rakkauden puolesta, mutta työskentelyyn keskittyminen voi joskus johtaa siihen, että he laiminlyövät kumppaneitaan, mikä luo jännitteitä heidän suhteisiinsa. Vaikka jotkut pitävät heitä autoritäärisinä tai aggressiivisina, on tärkeää tunnustaa, että he voivat olla erittäin tukevia ja kunnioittavia. Syntymänumero 1 olevat ihmiset ovat usein valmiita ottamaan riskejä, olipa kyseessä elämä tai ajaminen, jolloin he eivät kiinnitä paljoa huomiota matkan aikana tuleviin kolhuille. Heidän taipumuksensa on edetä murehtimatta esteistä. Heillä on myös vaikeaa sanoa ei, ja he auttavat mielellään niitä, jotka tarvitsevat apua. He heijastavat auringon ominaisuuksia ja toimivat tukena ja ohjaajana, antaen jatkuvasti takaisin tietonsa, apunsa ja taitonsa kautta. Syntymänumero 1 olevat ihmiset nähdään usein vakaana,
itsevarmana ja tasapainoisena. Toisin kuin ne, jotka saattavat osoittaa paljon energiaa tai aggressiivisuutta, he pysyvät rauhallisina ja tyyninä. Voit huomata heidän vakauden kasvojen ilmeistään ja kehon kielestään, mikä välittää vakauden tunnetta. He eivät yleensä näytä tunteitaan avoimesti, esimerkiksi heidän hymynsä ovat lempeitä eivätkä suuria ja laajoja. Vaikka he tuntevatkin itsensä jännittyneiksi, se harvoin näkyy heidän kasvoillaan. Nämä yksilöt omaavat vahvan läsnäolon, ja kun he astuvat huoneeseen, ihmiset huomaavat heidät usein heti. Heidän itsevarmuutensa näkyy siinä, miten he puhuvat ja kantavat itsensä, ja he ylläpitävät yleensä tasapainoista emotionaalista tilaa, kokien tunteita kohtuullisella tasolla. Henkilöt, joilla on syntymänumero 1, tunnetaan heidän vahvoista leadership qualities-ominaisuuksistaan. Heidän vaikutuksensa on niin huomattava, että kun joku uusi liittyy yritykseen leader-asemassa, muut usein ihmettelevät, kuinka he ovat saavuttaneet aseman niin nopeasti. Tämä luonnollinen kyky johtaa näkyy jo varhain elämässä, kuten ollessa koulun urheilujoukkueen kapteeni tai luokanvalvoja. He inspiroivat muita suorittamaan projekteja ja tehtäviä, ei vain tekemällä oman työnsä, vaan myös motivoimalla ympärillään olevia. Numerology-opissa aurinko edustaa energiaa. Aivan kuten aurinko nousee ja laskee samaan aikaan joka päivä, henkilöt, joilla on syntymänumero 1, työskentelevät ahkerasti saavuttaakseen tavoitteensa johdonmukaisesti. He ovat omistautuneita, valmiita panostamaan sekä fyysiseen että henkiseen ponnisteluun ja ovat hyvin kunnianhimoisia. Nämä yksilöt ottavat mielellään vastaan uusia mahdollisuuksia ja haasteita, mikä osoittaa heidän vahvaa tahdonvoimaansa, erinomaista leadership-osaamistaan ja hyviä organisointitaitojaan. Heidän vastuuntuntonsa näkyy kaikessa, mitä he tekevät. Ihmiset, joilla on syntymänumero 1, ovat vahvoja johtajia ja menestyvät usein paikoissa, joissa he voivat ottaa vastuuta, kuten organisaation johtamisessa tai presidenttinä tai sihteerinä toimimisessa. Armeijassa he voivat nousta majurin tai korkeamman arvonimiin. Monet tämän numeron omaavat tekevät erinomaisia yrittäjiä, koska he nauttivat omasta pomona toimimisestaan, mikä sopii heidän itsenäiseen luonteeseensa. Olipa kyseessä hallitus, armeija tai poliisi, he onnistuvat yleensä koulutuksensa ja johtamistaitojensa ansiosta. Heillä on myös kykyä diplomatiaan ja konfliktien tehokkaaseen ratkaisemiseen. Vaikka nämä roolit voivat olla tyydyttäviä, suosittelen, että ryhdyt omaan liiketoimintaasi mahdollisimman pian. Omina pomonasi oleminen auttaa sinua välttämään turhautumista muiden hallitessa työtäsi. Olipa liiketoimintasi idea iso tai pieni, ota se askel. Kehitä taitojasi ja tietämystäsi ja tavoittele korkealle. Ambitiosi ja kykysi tehdä nopeita päätöksiä johtavat sinut menestykseen missä tahansa kentässä. Kun puhutaan syntymänumeron 1 ihmisistä, on tärkeää mainita, että he voivat joskus olla itsekeskeisiä ja ylimielisiä. Heillä on taipumus olla jääräpäisiä ja he voivat vaikuttaa pomottavilta yrittäessään saada asioita aikaan. Tämä käytös voi aiheuttaa painetta heidän alaisilleen, jolloin he näyttävät käyttäytyvän kuin kuninkaat. On olennaista, että he hallitsevat tätä taipumusta. Vaikka he usein suorittavat tehtävät tehokkaasti, he saattavat unohtaa, että heidän tiiminsä jäsenet ovat myös ihmisiä. Vaikka heillä on paljon energiaa, muut eivät ehkä jaa samaa motivaatiota. Tämä epäyhteys voi johtaa siihen, että heistä tulee liian dominoivia ja pomottavia, mikä tulisi välttää. Lisäksi he saattavat vaikuttaa ylimielisiltä esimiehiään kohtaan ja vaatia kunnioitusta tiimiltään, mikä luo kireän tunnelman. He tekevät usein nopeita päätöksiä ajattelematta niitä kunnolla. Heidän halukkuutensa ottaa riskejä voi johtaa impulsiivisiin toimiin, joita he saattavat myöhemmin katua. Jos syntymänumerosi on 1, päivämäärät 1, 10,
19 ja 28 ovat erittäin onnekkaita sinulle. Parhaat numerot, joiden kanssa voit yhdistyä, ovat 1, 2, 3, 5 ja 9. Kumppanuuksien rakentaminen ihmisten kanssa, joiden syntymänumerot summataan näihin numeroihin, voi olla hyödyllistä. Mitä väreihin tulee, auringon sävyt, kuten keltainen, oranssi, kultainen ja ruskea, pidetään onnekkaina. Näiden värien käyttäminen useammin voi tuoda positiivisia muutoksia elämääsi. Keltainen erityisesti ollen onnekkain. Kuitenkin numero 8 ei ole suotuisa syntymänumerolle 1. Ole varovainen ajaessasi päivinä, jotka summataan 8, kuten vuosina 2015 ja 2024, jotka myös summautuvat 8. Olet saattanut huomata epätavallisia tapahtumia näinä vuosina. Syntymänumero 1 olevilla ihmisillä voi olla joitakin terveysongelmia. He kokevat todennäköisemmin päänsärkyjä ja migreeniä, mikä voi olla melko epämukavaa. Myös sydänkohtauksen riski on suurempi, joten on tärkeää huolehtia sydämen terveydestä. Monet tämän syntymänumeron omaavat henkilöt saattavat kärsiä myopiasta, mikä tarkoittaa, että heillä on vaikeuksia nähdä kaukaisia asioita. Lisäksi he saattavat olla vaarassa saada lämpöhalvauksen erityisesti kuumassa säässä. Korvien, nenän ja kurkun ongelmat voivat myös ilmetä. On tärkeää, että syntymänumero 1 olevat henkilöt kiinnittävät huomiota terveyteensä ja hakevat lääkärin neuvoja tarpeen mukaan. Tärkein vinkki täyden potentiaalisi saavuttamiseksi on kehittää täsmällisyyden tapaa. Aivan kuten aurinko nousee ja laskee samaan aikaan joka päivä, sinun tulisi pyrkiä olemaan ajoissa kaikessa, mitä teet. Tämä kurinalaisuus voi auttaa sinua tulemaan ykköseksi omassa elämässäsi. Muista, että perheesi ja ystäväsi eivät välttämättä aina ymmärrä tavoitteitasi, joten on tärkeää kommunikoida heidän kanssaan rauhallisesti ja kärsivällisesti. Saatat joskus tuntea inhoa ihmisiä kohtaan, jotka eivät ole nopeita tai teräviä, mutta yritä muuttaa tätä asennetta. Niille, joilla on syntymänumero 1, johtajuus on luonnollinen kyky. Mahdollisuudet johtajuuteen tulevat, joten on tärkeää olla valmiina niihin, vaikka tuntisitkin itsesi toisinaan päteväksi. Vältä olemaan pomottava, aggressiivinen tai itsekäs, sillä nämä piirteet voivat karkoittaa ihmisiä. Sen sijaan keskity olemaan kunnioittava ja positiivinen. Tämä kunnioittava aura auttaa sinua saamaan kunnioitusta nopeasti, erityisesti kun olet johtavassa asemassa. Hyväksy matkaasi ja menestys seuraa. Bill Gates, syntynyt 28. lokakuuta 1955. Kenttä, liiketoiminta, sijoittaminen, Microsoftin perustaja. Menestys, Bill Gates perusti Microsoftin, josta tuli yksi maailman suurimmista tech-yrityksistä. Hänen visionäärinen johtajuutensa, innovatiivinen ajattelunsa ja kilpailuhenkensä, kaikki linjassa syntymänumeron 1 ominaisuuksien kanssa, auttoivat häntä rakentamaan teknologiamonopolinsa. Hänen vahva itsenäisyyden tunteensa ja kykynsä johtaa eturintamassa tekivät hänestä globaalin liiketoimintaikonin. Indira Gandhi, syntynyt 19. marraskuuta 1917. Kenttä, politiikka, Intian ensimmäinen naispuolinen pääministeri. Menestys, Indira Gandhi oli Intian ensimmäinen ja toistaiseksi ainoa naispuolinen pääministeri. Häntä tunnetaan päättäväisestä johtajuudestaan ja autoritaarisesta tyylistään. Hän ilmensi syntymänumeron 1 johtajuusominaisuuksia. Hänen kykynsä tehdä rohkeita päätöksiä, kuten pankkien nationalisoiminen ja vihreä vallankumous, osoittivat hänen voimakasta ja itsenäistä persoonaansa. Hän teki pysyvän vaikutuksen Intian politiikkaan. Mukesh Ambani, syntynyt 19. huhtikuuta 1957. Kenttä, business, Reliance Industriesin puheenjohtaja. Menestys, Mukesh Ambani, yksi maailman rikkaimmista ihmisistä,
on Reliance Industriesin puheenjohtaja, joka on konglomeraatti, joka kattaa öljykemikaalit, jalostuksen, televiestinnän ja vähittäiskaupan. Hänen yrittäjähenkensä, kunnianhimonsa ja johtajuutensa ovat vieneet Reliancen maailmanlaajuiseksi voimaksi. Ambanin kyky visioida ja toteuttaa suuria projekteja on syntymänumeron 1 johtajuusominaisuuksien tunnusmerkki. Elon Musk, syntynyt 28. kesäkuuta 1971. Kenttä, Entrepreneurship, Technology, CIO of SpaceX, Tesla, X. Menestys, Elon Musk on visionääri, joka on mullistanut useita aloja, kuten sähköautot, avaruustutkimus ja uusiutuva energia. Yritysten, kuten SpaceX:n ja Teslan, perustajana ja toimitusjohtajana Musk ilmentää syntymänumero 1 ominaisuuksia, kuten johtajuus, innovaatio ja kunnianhimo. Hänen eteenpäin suuntautunut lähestymistapansa ja kykynsä ylittää rajoja ovat tehneet hänestä yhden vaikutusvaltaisimmista henkilöistä teknologiassa ja liiketoiminnassa tänään. Sir Ratan Tata, syntynyt 28. joulukuuta 1937. Kenttä, business ja filantropi, entinen puheenjohtaja Tata Group. Menestys, Sir Ratan Tata, tunnettu liiketoimintajohtaja ja hyväntekijä, johti Tata Groupia globaalin maineen saavuttamiseen. Hänen visiostaan johtuen Tata Group laajeni kansainvälisille markkinoille tärkeillä hankinnoilla, kuten Jaguar Land Rover ja Corus Steel. Hänen kurinalainen syntymänumero 1 johtamistapansa, ambitiot ja vahvat eettiset arvot ovat klassisia piirteitä, joita hallitsee aurinko. Tatan sitoutuminen sosiaaliseen vastuuseen ja hyväntekeväisyyteen Tata Trustien kautta korostaa edelleen hänen johtajuuttaan ja humanitaarista perintöään. Nämä kuuluisat henkilöt ovat erinomaisia esimerkkejä siitä, miten syntymänumero 1 yksilöt ovat hyödyntäneet johtajuus- ja leadership qualities-ominaisuuksiaan saavuttaakseen huomattavaa menestystä. Ihmiset, jotka ovat syntyneet kuun ensimmäisenä päivänä, ovat täynnä vahvaa energiaa. Ja heillä on ominaisuuksia, kuten logiikka, innostus, itsenäisyys ja analyyttiset taidot. He usein mieluummin pitävät tunteensa piilossa, koska he huolehtivat heikkouden näyttämisestä. Luonnollisina johtajina he kukoistavat, kun heille annetaan mahdollisuuksia näyttää kykynsä. Nämä yksilöt nauttivat johdon ottamisesta ja toisten johtamisesta, mikä tekee heistä hyvin sopivia rooleihin, joissa he voivat osoittaa taitonsa ja itsevarmuutensa. Kaiken kaikkiaan, heidän vahvat ominaisuutensa auttavat heitä menestymään erilaisissa tilanteissa. Syntymänumero vaikuttaa heidän elämäänsä merkittävästi. Ihmiset, jotka ovat syntyneet kuukauden 10. päivänä, tunnetaan positiivisina, määrätietoisina ja luovina. Heillä on kyky edistää itseään ja ideoitaan, mikä helpottaa heidän yhteyksiään muihin. Nämä henkilöt pystyvät käsittelemään useita tehtäviä kerralla ja tarvitsevat usein kannustusta pitää taukoja ja rentoutua. He ovat itsenäisiä, kunnianhimoisia ja confident, mikä auttaa heitä saavuttamaan tavoitteensa. Kuitenkin he yleensä pitävät todelliset tunteensa itsellään ja mieluummin pysyvät yksityisinä tunteistaan. Ihmiset, jotka ovat syntyneet kuukauden 19. päivänä, tunnetaan vastuullisina, idealistisina ja kunnianhimoisina. Heillä on suuria unelmia ja he tekevät kovasti töitä saavuttaakseen ne. Kuitenkin heidän tunteensa voivat joskus estää heitä, mikä johtaa päätöksiin, jotka perustuvat tunteisiin, logiikan sijaan. Nämä henkilöt ovat monipuolisia ja nauttivat itsenäisestä työskentelystä, ja he suosivat minimaalista häiriötä muilta. He ovat myös erittäin energisiä ja tekevät usein pitkiä tunteja tehtäviensä suorittamiseksi. Kaiken kaikkiaan heidän päättäväisyytensä ja vahva työmoraalinsa auttavat heitä menestymään elämässä. Ihmiset, jotka syntyvät kuukauden 28. päivänä, ovat sydämellisiä ja rakastavat vapauttaan. He suosivat omien valintojensa tekemistä, eivätkä pidä siitä, että heille sanotaan, mitä tehdä. Nämä yksilöt ovat kaikkein tyytyväisimpiä,
kun heillä on itsenäisyys seurata omaa polkuaan. He nauttivat siitä, että he voivat hallita elämäänsä ja etsivät usein tilanteita, joissa voivat ilmaista luovuuttaan ja ideoitaan ilman rajoituksia. Heidän rakastava luonteensa tekee heistä huolehtivia ystäviä ja kumppaneita, mutta heidän vapautensa halunsa tarkoittaa, että he arvostavat henkilökohtaista tilaansa ja autonomiaansa. Kiitos, että katsoit tämän videon syntymänumero 1. Toivomme, että löysit sen oivaltavaksi ja voit samaistua keskusteltuihin ominaisuuksiin, jos olet syntynyt 1, 10, 19 tai 28. päivänä kuukaudesta. Jos sinulla on kysymyksiä tai ajatuksia, jätäthän kommentin alle, olemme täällä auttamassa. Älä unohda tykätä, jakaa ja tilata Numeroguru YouTube-kanavaa saadaksesi lisää informatiivisia videoita numerologi. Siinä kaikki tänään. Tavataan taas seuraavassa videossa, jossa tutkimme syntymänumero 2. Siihen asti, toivotan sinulle ihanaa päivää.